No niin, eiköhän me aloiteta. Tervetuloa perinteiseen Shakin päivään, traditio, joka on alkanut sieltä heti sotien jälkeen ja tässä tammikuun alkupuolella näitä olemme pitäneet. Nyt tänä vuonna onnekkaasti väistimme samanaikaisuuden Keresin kisojen kanssa tuolla Tallinnassa ja viime viikonloppuna oli tehtävän miekoilla sunnuntaina täällä kovasti ohjelmaa. Mutta tämä viikonloppuhan sopii hyvin, koska ennakkoäänestyksen tuloksiakin alkaa tulla vasta kello 20. Me ehditään hyvin kaikki kotiin siihen mennessä, tai missä haluamme vaan vastaanottaa tuloksia. Tänään sukelletaan Suomen suuriruhtinaskunnan ja Venäjän shakkivaiheisiin 1800-luvulla, ja aiheena on Karl Friedrich Jänisch, joka eli 1813-1872. Suomen suuriruhtinaskuntahan siirtyi Venäjän alle 1809, 4 vuotta ennen kuin Jänisch syntyi. Haluan miettiä, että miten niin kuin shakkihistoria Venäjällä, tätä lähihistoriaa tietysti tiedetään ihan loputtomasti, mutta niitä varhaisimpia vaiheita, niin miten se nyt oikeastaan onkaan mahtanut mennä. Tämmöinen kartta yksi, mikä löytyi tuolta internetin syövereistä. Tietysti kaikki osoittaa aina ensin Intiaan ja Chaturangaan. Ja sieltä sitten on lähtenyt versioita itään ja sitten länteen. Ja tuolla oikeastaan on ehkä semmoinen Venäjällä olevan shakin jonkinnäköinen alkupiste. Liike tuonne päin on ollut 800-luvulla jo Volgan Kaspian kauppareittiä pitkin ja sitten bysanttisten suhteiden osalta 900-luvulla. 1262 on ensimmäisen kerran kirjallisuudesta löytynyt sana shahmati, shakki venäjän kielellä, ja se on terminä vakiintunut. Voi olla, että siellä on ollut aikaisempiakin merkintöjä, mutta pohjattoman tiedon lähde internet ei aikaisempia löytänyt. Seuraava vuosiluku, mikä löytyi, oli vuodet 1551, jolloin Iivana Julma on kieltänyt shakkipelin Venäjällä. Ja Kaissa ei selvästikään tykännyt tästä, koska Iivana Julma kuollessa 1584 tiettävästi kuoli shakkiloiden ääreen. Ilmeisesti ei pelitapahtumassa, vaan järjestäessä nappuloita laudalle. Siis menettänyt tajuntansa, lyhistynyt ja kuollut siihen. 1791 Benjamin Franklinin Morals of Chess on käännetty venäjäksi. On tiettävästi ensimmäinen venäjäksi olemassa ollut shakkikirja. Tämä oli mulle hyvin yllättävää, että jos näin todella on. Ja sitten 1824 Petrovin kirja, Systemized Game of Chess Together with the Game of Pilidor and Commentary. Eli Shakin niin systemaattinen peli ja sitten siinä yhteydessä Pilidorin pelejä ja kommentteja niihin peleihin vuodet 1824. Aleksander Petrov on ehkä niitä varhaisimpia, semmoisia tunnetumpia, vanhempia venäläisiä mestareita. Syntyi 1794. Onko Pekalla tietoa? Joo. Ja 1814 hänet on merkitty niin kuin Pietarin vahvimmaksi pelaajaksi silloin, kun Jänisch on ollut 1-vuotias. Mutta heidän välilleen syntyi hyvä ystävyys ja yhteistyö, josta varmastikin kuulemme tässä myöhemmin sitten enemmän. Semmoisia nimiä sitten Jänischin jälkeen, sieltä tulee aika pian Ilja Shumov, Sergei Urusov tai Urusovin veljekset, joista Urusovin gambiittikin juontaa juurensa. Tuossa 1850 on syntynyt semmoinen iso nimi kuin Chigorin. Mennään näinkin pitkälle. Mutta Pekalla on varmaan näitä Jänischin vaiheita sen verran pitkälti, että jos mä en lähden niitä tässä yhteydessä sen enempää luettelemaan, vaan toivotan teidät kaikki tervetulleeksi ja nautitaan kyydistä. Meidän ohjelma on niin kuin se oli tuolla Shakliiton sivuillakin. Pekka jatkaa.
ja piirtää tätä niin kuin aikalaiskuvaa Viipuria ja niin kuin vanhan Suomen ajalta lähtien eri vaiheissaan. Odotan tätä hyvin mielenkiinnolla. Sen jälkeen mennään kahville, sitten Joose jatkaa Jensin shakkiuralla. Ja sitten tämä Jensin pääteos on vuosina 42-43 kaksiosainen. Saa oman huomionsa. Sitten Eero esittelee meille Staunton Jensh, ottelu Lontoossa 1851. Lontoossa pelattiin erittäin tunnettu shakkiturnaus, oikeastaan ensimmäinen aidosti kansainvälinen shakkiturnaus 1851. Ja Jenskin oli siihen matkalla, mutta myöhästyi. Ja tämä on pelattu, tämä ottelu, turnauksen ulkopuolella, mutta kuitenkin samana vuonna ja samoissa puitteissa. Ja sitten Jenshi Gambitti nykyshakissa, aikanaan lähtenyt liikkeelle. Pelattu ehkä jossakin varhaisessa vaiheessa Kordelin siirtojärjestyksen kautta. Mutta Jenisin, erityisesti Schliemannin toimesta, Jenis sitten ollut enemmän tässä niin kuin meille tutummassa muodossa ja miten Jenisin gambittina espanjalaisen pelin yhteydessä tunnetaan. Mutta onhan muitakin Jenisin gambitteja olemassa toki, alkaen siitä, että C4B5. On Jenisin gambiitti. Erittäin vähän tunnettu ja vähän käytetty nykyaikana, kaikesta huolimatta. Ja sitten lasketellaan päätökseen tuohon niin kuin seitsemän korville. Katsotaan, miten meillä sitten keskustelu vielä siinä vaiheessa riittää. Mutta Pekka, ole hyvä. Ja mä kaivan täältä sun esityksen. Kuulin Shakin seurassa, että tarkoitus on pitää Shakin päivä Carl Friedrich Jenschistä. En vielä kunnolla tajunnut, miten mittava hahmo tämä Carl Friedrich oikeastaan oli. Vasta valmistellessani tätä omaa esitystäni on minulle hahmottunut juuri, mikä todellinen Suomen historia unohdettu merkkihenki. Hän oikein on ollutkaan. Jos pannaan oikein päin, niin on parempi. Ja voi sanoa, että Jenisch shakin pelaajana ja teoreetikkona käsitettiin sen ajan Keski-Euroopassa ja shakkimaailmassa varsin hyvin, mutta kun silloin Suomessa ei ollutkaan mitään shakkimaailmaa vielä ollenkaan, niin tämä meni, voi sanoa, aivan yli hilseen